Minä kävelen. Minä juoksen matolla. Minä kävelen olohuoneessa. Minä istun sohvalle. Minä nousen ylös sohvalta. Minä istun tuolilla. Minä nousen tuolilta. Minä makaan sohvalla. Minä nousen ylös sohvalta. Minä kävelen maton päällä. Maton päällä. Minä menen pois maton päältä. Minä kävelen lattialla. Minä kävelen matolla. Minä istun tuolilla. Minä nousen tuolilta. Minä menen istumaan matolle. Minä istun matolla. Minä nousen matolta. Minä olen tuolin vieressä. Maton päällä. Minä seison maton päällä tuolin vieressä. Maton päällä tuolin vieressä. Minä kierrän tuolin. Minä juoksen tuolin ympäri. Tuolin ympäri. Minä kävelen tuolin ympäri. Minä olen tuolin takana. Minä menen tuolin eteen. Olen tuolin edessä. Minä olen tuolin sivulla. Minä menen tuolin toiselle sivulle. Olen tuolin vieressä. Minä kiipeän tuolin päälle. Minä olen tuolin päällä. Minä menen sohvalle. Minä menen sohvan kautta tuolille. Minä menen sohvan kautta tuolille.
sohvan kautta tuolille. Minä menen tuolin alle. Minä menen tuolin alle makaamaan matolle. Minä menen tuolin alle. Minä olen tuolin alla. Tuolin alla. Tuoli on minun päällä. Tuoli on minun päällä. Minä olen tuolin alla. Minä olen tuolin alla. Minä olen maton päällä. Tuoli on minun päällä. Hei, kiitos kun katsoit. Tänään opeteltiin prepositioita. Toivottavasti tykkäsit. Tilaa kanava, jos haluat nähdä lisää Easy Finnish-videoita. Jätä kommentti. Moi moi!